No moi, Anna täällä, sun artisti äänikoutsi ja musaoppe. Tänään mä vihdoin reagoin ensimmäistä kertaa Alice in Chainsiin. Pyydetyin reaktion kohde heiltä oli Down in a Hole, MTV Unplugged version. Joten se siis tsekataan tänään. Taustatietoja en ole onkinut muuta kuin, että äänessä ovat laulaja Lane Staley ja kitaristi Cherry Cantrell. Okay, that power. Uskomatonta, miten jännitteettömästi Lane voi tuottaa noinkin isoa soundia. Hän vain istuu tuossa jopa korostetun paikoillaan. Hartiat ovat alhaalla, eikä juuri mitään liikehdintää tapahdu pientä pään liikettä lukuun ottamatta. Huomaa kuitenkin, kuinka Lanen keskivartalo on tuettu ja täysin mukana meiningissä. Because Lane doesn't aim for a clean and pretty timbre often at all. He sounds very real to us, and it makes the emotional impact much more powerful. It sounds like he's sharing something very personal, and the way he uses his voice is just... it conveys the pain so well. I've eaten the sun, so my tongue has been burned up a taste. I have been guilty of kicking myself in the teeth. I will breathe no more, my feelings beneath.
it's just magical how well Lane and Jerry are singing together, even though they have actually fairly different techniques and they don't really blend. Don't get me wrong though, they sing their harmonies well. But apart from the use of distortion, they sound quite different. Now, what comes to this genre, this absolutely suits the atmosphere. They are not aiming for the clean, polished sound, but want to deliver the raw individual emotion instead. Mä ihailen myös suuresti Lainin volyymikontrollia. Hän siirtyy selkeästi taustalle harmoniansa kanssa, kun Jerry laulaa melodia. Olisin voinut istua ja kuunnella tätä paljon pidempään. Vautsi, mikä esitys. Vokaalipuolella riittäisi niin paljon asiaa purettavaksi. Ihan kaikista pienistä mausteista ja vokalistisista bendeistä, eri tekstuureista lähtien. Siis olisi tosi paljon purettavaa, että varmaan on nyt järkevämpi keskittyä syvemmässä analyysissä ainoastaan pariin isoon asian ja säästää toivottavasti seuraavaan Alan C. Chains reaktioon osa. Tämä live oli täynnä tunnetta, mutta myös vankkaa teknillistä osaamista. Lainin nasaalit vängilöi tekstin läpi tosi tehokkaasti ja mun oli välillä vaikea keskittyä analysoimaan, koska tunne meinas viedä mukanaan ja se tarina meinas viedä mukanaan. Samalla kun hän lauloi tekstin ja kertoi tarinan läpi niin vaikuttavasti, hän lauloi niin vaivattoman näköisesti, kuitenkin pitäen keskivartalotuen mukana koko ajan, vaikka hän istui ja jopa eteenpäin nojatessaan piti loistavan ryhdin, tuen ja niska-ankkurin mukana pelissä. Eli hän, sinä et nähnyt hänen niin kuin lipsuvan tämmöiseen ryhtiin, vaan hän oli todella suora ja ryhdikäs koko ajan. Now. Funny that I mentioned, wait a second, I think this is the spot I want to show you. Funny that I mentioned the importance of tongue position in my last reaction,
where I explained how pushing your tongue out brightens up the sound and helps in creating the space and freedom we need, especially in the middle and upper range. Lane here does pretty much the opposite of that to create this rounder sound, rounder timbre. He intentionally puts some pressure in the root of his tongue, which affects the larynx as well, by pushing it down. That changes the resonance massively. There on taste. Taste. So instead of taste, he goes taste. I'm eating the sun, so my tongue has been burned of the taste. Oh, gorgeous. Other thing that is a huge part of Lane's vocal palette, so the characteristics that makes Lane's sound like Lane, is that refined, powerful, and consistent distortion. And I wonder if I can find a perfect example here. Yeah, this is the spot. Särän pitäminen pitkiä aikoja kerralla on vaikeaa, koska sun on pidettävä resonoivat kudokset liikkeessä koko ajan. Leinen tapa sitoa sanoja usein jopa liukuen nuotilta toiselle auttaa särän pitämistä huomattavasti, koska silloin sun ei tarvitse rakentaa sitä tekniikkaa koko ajan uudelleen, ainoastaan ylläpitää. Sitomista auttaa tosi paljon vokaalien samankaltaistaminen, eli vokaalin muotoa ei ylilausuta, vaan pyritään liukumaan vokaalista toiseen mahdollisimman pienellä vaivalla. Tästä on monta hyvää esimerkkiä säkkäreissäkin jo heti alusta lähtien. En nyt muista sitä fraasia. Tekstitys Anna laittaa sen nyt tähän. Joo. Mutta tässä Down in a Holeissa on myöskin hyvä esimerkki siitä. Sen sijaan, että Lane laulaisi da, missä meillä menee muuten vire. Sen sijaan, että Lane laulaisi, mun pitää varmaan nähdä vähän kauemmaksi esimerkkiä antaessani, että mä rikot tätä soundia, koska tämä on asetettu mun puhevolalle. Da, da, down in a hole. Down, down in a hole. Instead of that, he goes. Da, down in a hole. Down in a hole. So he doesn't sing. Down, down in a hole. He goes, down in a hole. Huomaatko, miten ison osan vokaaleista voit muodostaa itse asiassa kielellä? Ja kuinka iso osa siitä soundista, koko vokaalin soundista itse asiassa on muodostettava suun sisällä. Siinäpä hyvä treeninkohde. Läpi esityksen Lane piti leukansa aika alhaalla. Hänen suun liike sekä ilmaisu yleensä oli myös tosi pientä. Tällä on varmaan joku syy, ja ehkä te tietäjät, tietävämmät, voitte valaista tätä asiaa hieman, että minkä takia hän oli niin sulkeutuneen oloinen tässä. Onko hän sellainen esiintyjä ollut vaan aina? Heitä myös kommenttikenttään mukaan uusia reagointiehdotuksia Alice in Chainilta tai sitten joltain muulta. Muistathan myös jakaa sun mielipiteitä. Mitä fiiliksiä tämä kappale, esitys ja tämä reaktio sussa herätti? Kuulen tosi mielelläni. Ja muista antaa tälle videolle yläpeukku, muista tilata mun kanava ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi reaktiovideosta ja sen ensi ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!